Se lähti päälle. Moikka Indika Ilves Tarotista. Tänään on lauantai. 21. elokuuta 2021. Ja tää on kaikille merkeille yhteinen. Elokuun lopulle ja sinisen kuun, eli huomisen täysikuun luenta. Eli huomenna on toinen täysikuu putkeen vesimiessä, eli sininen kuu. Ja energiat hyppelee vahvoina, niin katsellaan, mitä meille olisi tulossa. Mun nenää kutittaa jo valmiiksi. Joo. Eli kaikille merkeille ja elementeille yhteinen ei ole elementti, eikä horoskooppimerkki uskollinen. Ja universumi ottelee ihmisen keksimään aikaa. Tämä voi tapahtua elokuun lopulla, ensi kuun alussa, tai sitä on voinut jo tapahtua. Ja no joo, katsellaan miten tämä sininen kuu vaikuttaa vähän sun elämässä mahdollisesti. Kaikki ei voi aina kolista kaikkien kanssa joka kerta. Jos tämä ei kolise, niin en voi auttaa. Kaikki viesit ei voi aina olla sulle. Tästä kanavoinnista voi olla ihan vain joku kohta sulle. Ja jos se tuntuu, että se on sulle, niin silloin se on sulle. Perkele. Eli ota mitkä resonoi ja jätä loput. Katsotaan tähän alkuun. Black Moon astrologiakortteja meille loikkasi jo. 8. huone. Tämä on ollut, tuntuu, että tämä on ollut koko kesän teemana. Eli 8. huone. Endings and beginnings. Loppuja ja alkuja. Tuntuu, että tämä on ollut tämän koko kesän teema vähän. Eli isoja muutoksia. Ollaan käyty läpi. Ja tuntuu, että tämä on ollut vähän liittyen koko teema yleensäkin, mitä mä oon nyt kanavannut. No, koko kesän ajan näitä viestejä, eli asioita tulee päättymään, että jotain uutta ja parempaa voi tulla tilalle, mutta niitä uusia asioita, uusia ja parempia, kivempiä ja sähköviä, kimaltavia asioita ei voi tulla tilalle, ellei sun elämässä on niille tilaa. Ja miten sä saat niille tilaa? Sun pitää tehdä remppa. Semmoinen täyssiivous ja pistää ulos asioita, mitkä sua ei palvele, mitä sä niin kuin enää tarvitse. Tämä voi meinata ihan niin kuin, siis oikeatakin siivousta. Mulle tuli itselle semmoinen hirveän syyllinen olo, kun mä oon yrittänyt, no siis varmaan keväästä asti, mun on pitänyt siivota mun vaatekaappi. Ja se on ihan kaos. Että mä en saa sieltä mitään, kun mä yritän etsiä sieltä jotain, niin mä niin kuin tälleen yritän tonkia. Ja sitten mun pitää niin kuin tiputtaa se koko hylly lattialle ja sitten ottaa se vaate, mitä mä sieltä etin. Ja sitten mä survaan kaikki takaisin sinne. Ja sitten mä oon valannut myös niin kuin arvontakoneen kaapista kanssa joitakin hyllyjä. Ja mä oon koko kesän uhkailu ja kevään, että mun pitäisi siivota se, mutta mä en oo saanut aikaiseksi. Ehkä ensi viikolla, mutta toi nyt sopii kans ihan tähän elämään noin niinku muutenkin kuin niinku ihan perusvaatekaapin siivouksen. Eli jos se on ihan sekaisin ja tuntuu, että sä et saa mitään selvää siitä, sä et löydä sieltä, mitä sä oot etsimässä, vaan se pitää tehdä aina vaikean kautta, niin ehkä sä otat ne kaikki esille ja sä teet semmoisen inventaari, että mitä sä et tarvitse, ja heität sen pois. Ja sitten sinne voi taas mahtua lisää uusia, kivempiä, kauniimpia asioita, mitä sulle olisi tulossa. Ja asiat on järjestyksessä. Joo, siivon vaatekaapin. Mitä meidän kollektiiville on, rakkaille ötököille, elokuun lopulle, kautta, mitä tämä täysikuu, sininen kuu tuo. Nyt
okay. Onko se joku ajatusmalli, joku huono tapa, ihmissuhde, työsuhde, missä sä oot pitänyt kiinni, vaikka se tuntuu vaan vetävän sua alas, vaikka se tuntuu vaan hidastavan sua. Niin nyt on aika tehdä se siivous. Ja mitä tulee ihmissuhteisiin, niin toi 8. huone, jos sun elämässä ei ole varsinaisesti vielä ollut, niin jos nyt näinä aikoina se tulee, se joku, se the one, sun elämä, niin sä voit olettaa, että se on niin kuin sun koko elämää mullistava, hyvin diippi yhteys jonkun kanssa, tai jos sä oot jo suhteessa tai avioliitossa, niin se voi ottaa tosi isoja ja syviä käännöksiä. Maljojen kakkonen hyppäsi ympäri, eli sitoutumista, asioiden viemistä uudelle tasolle, syvemmälle tasolle. Tehdään yhdessä semmosia isoja loppuelämää koskevia päätöksiä mahdollisesti. Aurinko jäi pakan pohjalle. Joka me ollaan neitsyjen kaudessa? Ollaanko? Onko nyt niinku, apua mä en muista, onko nyt niinku viimeinen päivä vielä leijonaa? 21. No joka tapauksessa hyvää syntymäpäivää vielä leijonille, josta on näin, mutta hyvää syntymäpäivää neitsyille. Jos tää nyt alkaa sit neitsyjen kausi jo. Anteeksi, mä en muista. Meillä on miekkojen lähetti, käänteinen maljojen kolmonen ja käänteinen narri. Täällä on tarve sille puhdistukselle. Elikkä pohjanuotti meillä on aurinko. Tää on leijonan energia. Sitä mä just muistin sen, että vieläks me ollaan leijonien kaudessa. Mä tarkistan sen kohta, mutta joku fiksumpi varmaan ehkä kerkee sanoakin sen mulle kommenteissa. Aurinko on leijonien energiaa, mutta tämä on pakan onnellisin kortti. Tämä meinaa onnea, iloa, rakkautta, kaikkia kivoja, mukavia asioita. Asioita, mitkä saa sut nauramaan, tämä meinaa keveyttä, tämä meinaa näkemistä. Ne asiat, mitkä on ollut peitossa, ne tulee näkyville, koska aurinko valaisee. Se näyttää tien, se näyttää suunnan, se näyttää asiat. Totuudenmukaisina, semmoisina kuin ne oikeasti on. Tämä meinaa menestystä, asioiden järjestymistä, sitä kun ne myrskypilvet lopultakin repee ja sitten sieltä pilkottaa se aurinko. Tätäkin mä oon kanavoinut tätä sumua tai sitä pimeyttä. Sumuna se mä oon niinku sillä vähän niinku kanavoinut, just, että sä et näe minne sä oot menossa, sä et näe mihin suuntaan mennä. Mutta aurinko valaisee sen. Tämä voi tapahtua vielä tässä elokuun, tämä on elokuun lopun luenta, mutta koska tämä on tämä leijonan kortti, niin sä oot ehkä läpikäymässä nyt tätä muutosta niin kuin just tällä hetkellä tai jotain lähtee alulle nyt tai vielä tässä elokuun aikana. En pakota, ei ole pakko, nämä ei tule aina kaikille samaan aikaan, ei todellakaan. Sauvojen rytari, ilmaenergiaa, kaksoset vaaka, vesimies. Tämä meinaa nopeata liikettä, etenemistä, mutta tämä meinaa myös tarvetta niin kun, tehdä strategiaa, miettiä. Miekkojen ritari liikkuu kaikkein nopeiten ritarista. Tämä voi olla ihminen tai joku tapahtuma sun elämässä tai joka tulee sun elämään, joku muutos ehkä. Se voi vähän järjestää, se voi tuoda niitä semmoisia tuulenpuuskia, mitä muutokset ne yleensä tuokin, koska alkuja ja loppuja, loppuja ja alkuja. Muutos harvemmin on ihan kauhean helppo, niin kuin silleen täydellisen tuskaton, mutta tämä vaatii niin kuin kuitenkin suunnittelua, koska miekkojen ritarissa monesti niin kuin lähtee menemään
ilman varsinaista suunnitelmaa. Mutta hän tekee se vilpittömästi. Hän on rehellinen, vilpitön, hän kommunikoi. Hänellä on selkeä idea päässä, mitä kohti hän haluaa mennä ja hän haluaa ratkaista ongelmat. Hän vaatii sitä suunnittelua siihen rinnalle myös. Mun sormi jää kiinni mun kämmeneen. Siinä on ripsiliimaa. Ja maljojen kolmonen käänteisenä. Tämä voi meinata eristäytymistä sosiaalista ympyröistä, kaveripiireistä, joko niin kuin omasta halusta tai sitten valitettavasti voi vaan joskus olla, varsinkin mitä tulee henkiseen matkaan, niin monesti vanhat ympyrät, ne vaan niin kuin jää pois. Ihmiset vaan niin kuin putoilee sun elämästä, jotka ei ole niin kuin yhtä lailla hereillä kuin sä. Ja kun ne ei vaan pysy perässä, ne ajattelee, että mikä tolle on tullut, se on erilainen. Niin sitten ihmiset vaan niinku, kasvaa erilleen. Mutta niin siinä vaan käy ja joillekin tämä voi olla se, mikä tarkoittaa sitä loppua. Ja se on surullista ja sitä pitää surra, jos näin on. Mutta se tekee sitten sitä tilaa sille uudelle. Ja sun ei pidä taantua itse energioiltaisi tavallaan sinne alemmalle. Mä en nyt yritä loukata ketään, mä en yritä puhua ihmistä noin alemmalla tasolla kuin me. En yritä puhua sille, mä yritän niinku vaan selittää. Älkää nyt ottako kukaan yhteen mitään sinne sieraimeen, mutta siis yritän selittää, että sun ei tarvitse taantua sinne alemmalle tasolle sinne niinku sun omassa kehityksessä. Vaan että sä et olisi yksin tai yksinäinen, että sun kaverit tai tuttavat tai perheenjäsenet ei mietisi, että sä oot joku friikki. Vaan jatka sä sun kasvua, jatka sä sun kehitystä ja omaa matkaa. Ja he tulee, anna heidän nousta sinne sun tasolle, äläkä alenna itse sinne. Tai niin kuin alenna niitä omia energioitas. He tulee kyllä perässä sitten, kun he on valmiit. Tää tarvitaan myös rohkeutta ja sitä suunnittelua. Käänteinen narri, tää on oinaan energiaa. Käänteinen narri se on merkki siitä, että on tarve sille uudelle alulle. Täällähän on nyt tosi paljon tätä loppuja ja uusia alkuja. On tarve uudelle alulle jonkin uuden tulla elämään, mutta tää voi meinata rohkeuden pettämistä. Sitä, että pelottaa, sitä, että ei ehkä uskalla. Tämä voi meiltä myös sitä semmoista tyhmän rohkeutta, että mennään suunnittelematta. Vähän niin kuin tämä miekkojen ritarin energia, hän ei kukaan pahuuttaan lähde tolleen, mutta innostuksesta. Ja joskus asiat, ne nyt vaan etenee silleen, että niin ei välttämättä oikein ehdi reagoida. Mutta täällä on sitten tämmöinen heads up, eli älä hyppää. Niin kuin välttämättä siihen ensimmäisen, se ensimmäisen tuulen selkä, mikä tulee vastaan, vaan niin kuin yritä katsoa, että onko tämä se sun kyyti. Ymmärtikö kukaan, mitä mä yritin selittää täällä? Meillä on nyt hirveä määrä ritareja. Hirveä määrä kortteja, no otetaan nyt. No nyt meillä on paljon asiaa. Alright, eli miekkojen ritarin tarkenti, sauvojen ritari ja käänteinen oikeudenmukaisuus. Vaan energiaa ja tuli energiaa oinas leijona jousimies. Tämä meinaa ehdottomasti sitä liikettä, sitä eteenpäin menemistä, haasteiden voittamista. Täällä tulee joku iso inspis, joku tuli tulee palamaan. Tämä on ehkä jonkinlainen mahdollisuus,
mikä sulle tulee eteen, tai sitten tämä on joku, mikä tulee sun sisältä, tämä tämmöinen fiilis, että nyt mä sen teen, nyt tämä tapahtuu. Ja tämä voi tapahtua jonkun asian jälkeen, missä on ollut, tai missä sä oot kokenut vääryyttä, sä tai joku, kenen kanssa oot tekemissä, oot kokenut vääryyttä tai epäoikeudenmukaisuutta, asiat ei ole ollut tasapainossa, asiat ei ole mennyt niin, kuin niitä olisi pitänyt mennä. Tai jotain, minkä joku haluaa korjata, koska sauve-eritari ja miekko-eritari, ne molemmat haluaa korjata vääryyksiä. Ne haluaa taistella sitä epäoikeudenmukaisuutta vastaan, ja täällä on ollut epäoikeudenmukaisuutta. Tämä on joku ehkä, joka haluaa korjata asiat. Käänteisen maljojen kolmosen tarkenti. Maljojen femma, maljojen ritari ja käänteinen hallitsijatar. Eli meillä on vesi, energia, rapuskorpioni, kalat. Meillä on kaikki täällä oikeastaan. Rapuskorpioni, kalat, härkävaaka. Ja joo, no niin. Eli vettä ja härkää ja vaakaa. Täällähän on surua. Tämä voi olla jossakin tapauksissa ero romanttisen kumppanin kanssa. Mutta tässä ei ole ollut kasvua, koska hallitsijatar on käänteisenä. Tämä voi olla koti tai niin kuin hallitsijatar oikein pääsee edustamaan niin kuin kotipiiriä, perhepiiriä tai ehkä joku, kenen kanssa sä oot asunut tai jonka kanssa sä toivot, että sulla on niin kuin koti. Mutta siellä ei oikeasti ole ollut kasvua, se ei ollut tasapainossa, se rakkaus ei ole ollut siellä ehdotonta, koska hallitsijatar kuvastaa ehdotonta rakkautta ja käänteisenä hän ei rakasta ehdoitta. Ja totta kai se aiheuttaa surua. Täällä on surua, täällä on luopumista, mutta myös sitä eteenpäin menemistä, koska sitten maljojärjetari tulee ja maljojärjetari, hänellä on kuitenkin sydän auki ja hänellä jotain tarjottavaa. Eli tässä nyt mun mielestä on aika selkeästi kiteytettynä tämä 8. huone, tämän viesti, eli loput ja alut. Eli joku pitää loppua, että jotain uutta voi tulla siihen tilalle. Tänne ei nyt ole pakko olla, tämä voi liittyä kans työpaikkaan. Työpaikkaan, missä ei ole kasvun mahdollisuuksia, etenemisen mahdollisuuksia, tai sitten sä et vaan saa siitä yhtään mitään. Ja sieltä on aika lähteä helvettiin. Tämä voi olla myös ystävyyssuhde. Mä sain sen ensimmäisen viestin tosi vahvasti jotenkin niin kuin kaveripiiristä ystävyyssuhteesta. Jotain, mikä kuitenkaan ei kasva. Ja siitä pitää luopua. Mutta uusi tarjous on tulossa, koska maljojen ritari, hän tulee toi kuppi ojossa. Ja hän tarjoaa sitä maljojen ässää, sitä rakkauden maljaa. Kuulosti pakamalalta. Mutta sitä se kuitenkin tarjoaa ja tyrkyttää. Sataa joku muu, säkin voit tyrkyttää sitä. Mutta kuitenkin hän on sydän auki. Että vaikka täällä on surua ja luopumista, niin tämä ei ole sitä semmoista siihen suruun vellomista tai menneisyyteen takertumista. Vaan tämä on niinku just jotenkin se semmoista hirmu kypsää irti päästämistä, luopumista, etenemistä, just silleen, että niin kuin tietoista luopumista, tietoista irti päästämistä. Että tiedetään, että mitä me tästä saatiin, mitä me tästä opittiin, kiitos sulle, mutta nyt on aika jatkaa näin. Ja käänteisen narrin tarkenti. Sauve lähetti lisää tulta, meillä on tulta. Joo, oinasleijonan jousimies ja lanttien femma. Eli täällä on ihan jokaisessa näissä tarkentavissa korttikasoissa niin on se eteenpäin vievä
voima, se joku semmoinen pohjavirtaus, mikä vaan ja mikä meidän pohjavirtaus täällä on, se on joku tämä, tai valo loistaa sisältä, tai aurinko tulee sisältä, susta itsestä. Se on joku tämmöinen pohjavirtaus, mikä kuitenkin johdattaa sua niin kuin koko ajan siihen oikeaan suuntaan, vaikka siinä välillä tulisi joku kivi vastaan ja vähän horjuttaa sitä sun venettä, mutta siltä se vie vaan sua niin kuin koko ajan eteenpäin. Eteenpäin johonkin hyvään paikkaan. Sauvia lähetti, se meinaa uutta tilaisuutta, jännittäviä semmosia iloisia, jännittäviä juttuja, mitä tulee sun tielle, juttuja tai ihmisiä. Täällä on paljon ihmisiä. Mutta Lanttien Femma, se meinaa, joku kannattaa pitää huolta rahoistaan. Tää voi myötä vähän tiukempaa aikaa taloudellisesti. Ja tämä varoittaa nyt ottamassa turhia riskejä. Käänteinen narri ja Lanttien Femma, niin oot tosi varovainen kaiken näköisten riskien kanssa tai sijoituksien kanssa, taloudellisten tai sitten ihan niin kuin muunkinlaisten riskien tai sijoitusten kanssa, mutta niin kuin sua on varoitettu. Mutta tämä puhuu myös siitä rohkeudesta, siitä, että niin kuin mä sanoin, se tarve sille uudelle alulle on. Tarve sille ottaa se hyppy sinne tuntemattomaan. Vaikka sä et tiedä, että mitä siellä on, siellä kielekkeen alla, niin sinne pitää silti hypätä, koska sä et voi jäädä sille kielekkeelle roikkumaan. Silleen, tämä meni näin, mä en pääse minnekään, enkä mä uskalla hypätäkään. No mitkä asiat ei tule muuttumaan, ellei sä hyppää. Sä et voi tietää, mitä siellä on, mutta onko sun hyvä olla siinä kielekkeellä nyyhkimässä? Ja varmastikaan ei ole, vaan käytä tätä sauvojen lähetin energiaa, sitä innostusta, sitä kipinää ja paloa mennä eteenpäin. Tämä meinaa myös hyviä uutisia tai jotain viestejä. Lähetit tuo aina viestejä. Tämä on jotain, mikä rohkaisee sua, antaa rohkeutta. Mutta mä aina kiljun sitä, että nämä ihmeet, ne ei tapahdu silleen, vaan ne tippuu katon läpi sun syli. Ei, kun sun pitää niin kun itse tehdä jotain niiden eteen, niin kun työskennellä. Ihan oikeasti tietoisesti työskennellä niiden eteen, jos sä haluat niitä. On olemassa muutoksia joo, ja asioita sun elämässä, mitkä tapahtuu niin kun lupaa sulta pyytämättä. Mutta jos sä haluat jotain isoja, suuria muutoksia nähdä tai saada aikaan, niin se on susta kiinni, että miten ja milloin. Katsotaan tähän loppuun sitten vielä Jumalatar Pakasta infoja. Koska täällä näkyy sitä onnea kuitenkin se pohjavirta. Vie koko ajan jonnekin parempaan paikkaan. Mitä muuta meillä jää lattialle? Pakan puolelle jäi Yemen ja Golden Opportunity. Important doors are opening for you right now. Walk through them. Eli tärkeitä ovia aukeutuu sulle just nyt. Kävele niistä läpi. Tämmöinen toiveen toteutumista. Niitä uusia tilaisuuksia, mihin tarttua. Täällä on hirveä läjä näitä tilaisuuksia, kipinöitä, mihin tarttua. Niin, just do it. Me saatiin näköjään kaksi korttia, me saatiin maat. Fairness. This situation will be handled in a fair and just manner. Tässä tulee tämmöinen vaan energia. Meillä oli tällä vaakakäänteisenä, vaaka, oikeudenmukaisuuskäänteisenä. Ja nythän tulee taas. Eli, että voit luottaa siihen, että mikä tahansa tilanne sulla on päällä, niin asiat tulee päätymään tasapainoon ja sä tuut saamaan oikeudenmukaisten lopputuloksen tähän, reilun lopputuloksen. Ja sitten Excel, Medicine Woman. You are channel for a divine healing power. Ja tämä meinaa kirjaimellisesti parantumista. Tämä meinaa myös tilanteen parantumista. Jos sulla on ollut nihkeätä aikaa sun rakkaan kanssa, ja se on kuitenkin sitä jotain, mihin sä haluat, minkä sä haluat viedä sinne syvemmälle tasolle. Aikaisemmin pomppasi se maljojen kakkonen, kun mä puhun just siitä. Niin tiedä, että sä pystyt sen tekemään, jos sä ihan oikeasti haluat. Tämä meinaa myös fyysistä paranemista, henkistä paranemista, sydämen paranemista, koska
Koska täällä on tätä luopumista, täällä on tätä työskentelyä, surutyöskentelyä, mitä pitää kuitenkin tehdä myös. Mutta täältä se näyttää, kun se on parantunut. Eli iso määrä paranemista. Jemeni nyt otettaa toiveet, kultainen tilaisuus, mihin kandeja tarttuu, mitä ei saa päästä ohi. Ja tasapaino ja harmonia, mikä palautuu. Ja meillä on paka onnellisin kortti. Semmoset loppukuun sinisen kuun fiilikset. Kertokaa, miten kolis, mitä kuuluu. Olette mulle rakkaita. Kiitos teidän tuesta. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilaa. Kun on 1500 tilaajaa täynnä, niin mä heitän taas jotain uutta arvontaa käyntiin teille. Ja jätä peukkua ylöspäin mieluiten. Tökkää sitä kelloa, niin et missä uusia videoita, kun niitä tulee. Ja mut löytää myös Facebookista ja Instagramista Indigo Ilves Tarot. Ja jos sua kiinnostaa yksityinen luenta, niin ohjeet siihen löytyy tuosta alhaalta. Oo ystävällinen ja luenta tarkka. Siellä on kyllä kaikki tarpeellinen kerrottu ihan selkeällä suomen kielellä. Ja joo. Mä palailen ensi viikolla. Mikä päivä nyt tää on? Okei. Ensi viikolla ehkä. Tai sitten sitä. No jossain vaiheessa kuitenkin tämän kuun puolella vielä syyskuun luentojen kanssa. Jokaiselle elementille omat. Näillä mennään. Ootte mulle kauhean rakkaita. Pitäkää huolta itsestänne, pitäkää huolta toisistamme. Ja me nähdään taas. Moi.